Okei. Nyt on aika sitten jatkaa Fable 2 parissa viimeinkin. Toivottavasti tämä ääni nyt ei nahota itse pelin ääniä ja mun puhetta samaan aikaan. Katsotaas. Tuskin nahota. Okei. Jatketaan eteenpäin sitten, mihin jäätiin viimeksi. Eli mennään kohti Oakfieldia ja yritetään saada tää sankari sieltä sitten mukaan. Remember your gun. This can be over before. Ja Teresa on aivan oikeassa. Tämä tulee olemaan erittäin helppo tappelu, koska yksinkertaisesti nämä tyypit vaan istuu tuolla noin sillä välin, kun mä saan räiskeä ne kuoliaaksi. Noni, kuolla jo. Vielä yksi. Vieläkin yksi. Noin, kerätään kokemukset talteen ja käydään hakemaan täältä näin arkku. Tuosta. Katsotaan, mitä sieltä arkusta löytyy. Okei, sieltä löytyy lisää koiratemppuja. Opetetaan se tuolle piskille. Noin. Ja sitten mä haluan näyttää näitä demoniovia, mitä tältä pelistä löytyy. Tuolla kaukana näkyy semmonen. Toivottavasti tää ei oo kauhean isolla tää nauta niitä peliä, niin... This world is so boring. I've been sitting here thousands of years, and I've seen it all. Hey, you! What's that furry thing bounding up and down? Can it do any tricks? Make it do something fun. Eli nämä demoniovet on semmosia, että niitä on siis jotain, kuinka monta niitä oli, 9 kappaletta varmaan täällä maailmassa, ja jokainen niistä haluaa, että mä teen jotain tiettyä, ja sitten ne päästään mut tonne sisään, joka jälkeen mä pääsen käsiksi niiden hautomaan aarteeseen ja niin päin pois, mutta nyt mä en jaksa niitä ruveta availeen teille. Oh, look! Another traveler! Wanna get to Oakfield? You'll have to swim, lovey! Okei, eli tässä on silta poikki. Joo, meidän pitää mennä alakautta täältä näin. Hypätä veteen ja käydä vähän sukeltelemassa täällä näin. Elikkä tehdään niin kuin ne haluaa. Josta me päästään rannalle ja loppujen lopuksi hobbeluolaan. Joey? Are you there? My son Joey's in there. He needs help. But, I'm a little scared to go in alone. Elikkä tää on meidän ensimmäinen tämmönen hauska tehtävä täällä luolassa, et toi jätkän kakara on mennyt sinne hobbeluolaan, jossa tota noin niin... en tiedä minkä takia toi äijä on jotenkin hädissään eikä uskalla mennä yksin sen perään. Oh, it's lucky you happened by. I didn't dare come in by myself. You see, well, I probably should have mentioned this, but, there might be... Ja... Tässä on kyllä hyvä tässä pelissä se, että jos sulla on jotain kavereita mukana, niin ne melkein jatkuvasti puhuu jotain sillä lailla, että ei tule hetkeäkään sellaista oloa, että sä olisit yksin. Joka on mun mielestä aika hyvä homma. Tää on kyllä liian isolla tää näin tää. Mikä saatanan peli, ja tää nauhoittaa kaikki äänet taas sillä lailla, että niin kun ne särkee helvetisti. Joka on huono juttu. Noin, kuolen nyt jo. Hoppet ei vaarallisia vihollisia oo, että ne on tosi helppoja voittaa. Et. No itse asiassa peli helpompia vihollisia bandiittien rinnalla. Sit vaan jatketaan eteenpäin. No, I don't think it's safe. Rickety. Ketällä on löytyy aarteita ja muita tämmöisiä kivoja juttuja, mutta en mä jaksa niistä nyt välittää. Mä haluan päästä tästä luolasta nyt läpitte. Noin. Hoppetu helppoja vihollisia, niin kuin mä varmaan sanoin jo pariin otteeseenkin. Ne ei ne ole mitenkään ylimmallisen vaikeita, että... No.
pääsi jo lähelle. Väisty nyt saakeli. Loppua kohden pelissä nää on semmosia niinku heittopussivihollisia, että sä meet juokset editseen ja painot viipa sitä pari kertaa aseesta, niin ne niinku kuolee siinä jo. Ai saatana. Otetaan sitä vähän miekalla pois sieltä, niin menee pikkusen nopeemmin. Ja sit ne on myös niillä uskomattoman huono moraali siinä silleen, että niinku... jos sä piekset muutaman niistä siitä isosta laumasta, mitä niitä yleensä löytyy, niin ne lähtee karkuun jo. Niin kuin ne loput. Kuitenkin mä kokeilen nauhoittaa tätä videota taas yhdellä toisella nauhoitussoftalla, jolla toivon mukaan tulee vähän parempaa kuvaa kuin tuolla edellisellä. Mutta ongelma on nyt siinä, että se ei ilmoita mulle, että kuinka pitkän aikaa mä oon nauhoittanut, joten mä en tiedä kauanko mä oon tässä aina tehnyt mitä. It was too late. They would turn my son into... And I always told him those stories were made up. I would throw... Elikkä se mitä tässä tapahtui oli se, että toi avastan oven ja yllätty nähdessään poikansa tommosena hoppena. You should get out of there. Ja niin... Sit se niinku pääs yllättäen se ilmeisesti ja lyömään siihen jonkun kuolettavan iskun ja niin päin pois. Jei! Lisää hoppeja! Toi on pohjana, jotka juoksee tommoset niinku räjähdysputelit selässään, että ne on vaarallisia sillä lailla, että... Tohon tyyliin. Noni, kuolkas pois. Tää on selkeästi aivan liian suurella tää TV. Äänet särkee ihan helvetisti. Tulee paska äänenlaatu ja kaikkea ja niin päin pois. Okei, sit ammutaan vähän lisää hoppeja. Toivotaan, että mä saan nopeammin kerättyä itselleen tätä kokemusta, että mä saan ton tähdätyn laukauksen sit jossain vaiheessa tälle jätkelle, koska se vaikuttaa ihan mielettömästi siihen, että miten mä pärjään tulitaistossa, kun mä saan niinku valita kohteeni tälläin tästä laumasta, ja sit se aiheuttaa enemmän vahinkoa, että pystyn ampuukin nopeammin, vaan se on koko ajan niinku tähtäysvalmiina ja niin päin pois. Mutta nyt mä en pysty, kun tälleen ampuu. No, en mä tiedä, ei se tulinopeus varmaan siinä ihan hirveästi kasva, mutta niinku se vahinko, mitä aseella aiheuttaisi, niin se kasvaisi ihan mielettömästi. Tai noin, no, ei kai nyt ihan mielettömästi, mutta aika paljon sanotaan siellä. Tuohon suuntaan. Oho, tulla on tommonen pommityyppi, ammutaan se pois. Noin. Mä voisin tietty mennä vaan miekalla ja pistää nää kaikki matalaksi sillä lailla, mutta... Noin. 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 No. Näin. Vaan juostaan eteenpäin. Hoidetaan nää viimeisenkin hoppet pois tieltä. Itse asiassa mä taidan tallentaa ennen tosta, kun mä menen luolasta pihalle, koska tää peli... Onkohan tää tallentanut vielä siinä vaiheessa? On tää. No ei voi mitään. Nyt mennään saatana kyllä miekan kanssa. Koska mä saan kuitenkin näistä geneeristä kokemusta ja mä luulen, että se riittää aika pian siihen, että mä saan ton sen uuden kyvyn. Ammutaan noin ja kerätään kokemukset talteen. Jep, ja siitä me saatiinkin. Katso taas. Ability, skill, aimed range attack. Yay! Nyt asiat muuttuu erittäin paljon tulitaistelun myötä. Siellä olisi arkkukin, mikä voisin kerätä, mutta ei viitti jäädä poimimaan sitä, joten mennään ihan vaan maan pinnalle. Ja mä pausan tätä nauhoittamisen hetkeksi, kun mä katson, että minkälainen tuosta videosta tuli. Ja jos se ei ollut kovin hyvä, niin mä vaihdan takaisin siihen softaan, mitä mä käytin eilen. Ja jatkan sitten, mihin tää peli jää. Että tänään tulee enemmän kuin yksi tai kaksi videoa pihalle. Että mä tähtään semmoiseen 3 videoon.
Tässä näin näkee tämän tehon tästä näin, että kuinka paljon tehokkaampi tää tähdätty laukaus on. Näin. Vähän mielettömästi tehokkaampi. Mutta mä tallennan pelin tähän näin. Ja mä tuun takas hetken päästä. Elikkä ihan kohta takas.